Mä oon tällainen ihan kuntoilun mielessä käynyt vähän metsäraivuulla tällainen iltasi. Nyt perjantaina tuli vähän aikaisemmin, jos on ehtoolla muuta tekemistä. Mutta tuli äsken radios. No mä voin tuosta näyttää, että mä oon oikeasti metässä. Tuolla on semmonen aliomänty, minkä mä jätin aikoina, että mä saan siitä ruumislautani, vähän lehtikuusta. Työn jälkeen ei hirveästi kannata arvostella, kun en oo ammattimies. Ajattelen metsää. Mutta radiossa tuli äsken semmonen biisi kuin Yön biisi, kiitos ja kunnia. Oli oikein pakko pysähtyä ja ruveta miettiä, että suurin osa meistä ollaan saatana 50 vuotta työelämässä, maksetaan veroja, kaiken maailman ollaan tunnollisia, helvetin tunnollisia. Ja niin ainut kiitos ja kunnia meille tulee sitten, jos sekään, niin muistotilaisuudessa, kun muistellaan, että kuinka hyvä mies se oli tai hyvä nainen se oli, hoiti perheensä ja teki työnsä kunnialla. Se on siinä. Sitten nämä saatanat, mikä meidän verorahoja käyttää tuolla turhuuteen, ei käytetä tiestöön, ei mihinkään tänne meille, niin jumalauta, että mä sanon, muutama miljardi sinne tänne, niin ne saa kiitosta ja kunniaa ja äänestetään uusiksi, niin saatana hoitaa taas meidän asioita. Ja jos se sössii oikein kovin hyvin, niin sitten ne saa Euroopasta jonkun helvetin hyvän viran ja kovan palkan. Kiitos ja kunnia. Näin, kannattaa kuunnella.